Katsotaas. Tämä. Meridias Piekon, jonka ansiosta eräs ystävällinen naisääni alkoi puhua pääni sisällä, mikä taas nyt ei taas. Jos pelissä hirveän moni naisääni puhuu pään sisällä, se on välillä hieman häiritsevää. Nyt sillä, ettenkö mä tykkää se sijasta ollenkaan. Senkin tehtävä voisi itse asiassa tehdä jossakin vaiheessa. Olen utelias kuulemaan, että kuka se on se nainen, joka puhui minulle. Meridia se kai on. Onko sen nimi Meridia? Meridia on. Mulla on hyvin suuri tapa myös ääntää kaikki nimet väärin. Tai ainakin lukea väärin. Oman hahmoni nimen onneksi vielä tunnistan. Mikä siinä meni? Oliko se kettu vai peura tai pässi tai poro tai jassama? Jatketaan eteenpäin. Tässä se luola on. Onko täällä susia? Tämä on suden luolan kallo. Tossa meni jokin väärin. Ei, täällä on luurankoja, mutta ei suden luurankoja. Selvä. Se on hauskaa, kun paikan nimenkään ei voi luottaa enää. Onneksi nämä kaatuvat nopeasti. En mä sitä halunnut. Nyt. Yrittää olla ottamatta hirveästi sellaista turhaa tavaraa, että kaikki arvokkaimmat tavarat sitten. Hei Mjoll, olet vähän myöhässä juhlista. Justhan mä maksan sulle. Kai, ehkä, en ties, en minä muista. Missä se suuaukko on? Siellä. Se on harmillista, ettei uskollinen hevoseni voisi seurata minua, mutta kyllä se täällä ulkona pärjää. Se on hurjin hevonen, jonka olen koskaan tavannut. Shadowmere pistää kampohypän lohikäärmeelle siinä, missä muut hevoset kaatuu ensimmäisestä lohikäärmeen tulihönkäyksestä. Shadowmere pistää turpaan. Se on loistavaa. Sen kanssa täytyy olla hirveän varovainen, ettei se kuole. Koska se on ainoa laatuaan. Kalloja. Pelottaa. Ihan sikan. Ahtaat luolat. Ne ovat aina olleet. Täällä on vedetty skumppaa. Hienoa. Ahtaat luolat ovat olleet aina meikäläisen suosikkia. Samoin kuin epäkuolleet. Koska ne on aina joka paikassa. Epäkuolleita. Ihanaa. Ajattelin, että täällä olisi susia. Olen vähän pettynyt. Ah, nekromansereita, kiva. Tekin olette kivoja. Rakastan teitä. Se tunne, kun pullot lentelee ympäriinsä. Hyvä Mjoll, pistä se turpaa. Behold! Onpas teitä paljon. Jokainen video tulee sisältämään pakollisen huutilyönnin. Väärään suuntaan vihollisesta. Mikä ihme täällä räjähtelee? Mitä sä lyliä ku... Mjoll, mitä sä teit? Odota, rakkaani, minä tulen! Missä teitä nyt oikein on? Ketkä ovat vihollisia? Ketkä ovat ystäviä? Sinä olet ystävä, sori. Sori, että löin sinua. Ei moi, kiva. Perkele. Joo, mä en sitten kiroile ihan hirveästi. Tapoinkohan minä sen? En. No hyvä. On tuolla alhaalla. Ärsyttävää, kun niistä tulee tuhkaa, kun ne kuolee. Minä vai?
No, okei, okay, kiva. Olen hyvin pahoillani siitä, että huitaisin sinua, että ei sinusta viholliseni. Hyvät naiset ja herrat, tämä on loadin paikka. Tässä tapahtuu nyt jotain kivaa, johon en löydä selitystä tai sanoja. Painoin vahingossa ihmissodaksi muuttumisen painiketta. Siitä olen erittäin pahoillani. Luulin, että siitä tulisi tulipuhallus tai huudahdus tai mikä lieneekään. Tämä on pyörä! Se vittu pyörii. No ehkä nyt tällä kertaa menisi pikkasen paremmin, jos vaikka kattois ensin, että mikä siellä on käytössä. Niin. Turhaa aikaa menee taas siihen, että ihminen vammaa ihan käsittämättömän paljon. Voitte varautua siihen, että meikäläinen vammaa ajasta ja paikasta ja pelistä riippumatta aivan yhtä paljon kaikkialla. Vaikka kuinka taitava väittäisin olevani. Ja tietääkseni olen ihan taitava skyrimissä. Ainakin taitavampi, mitä mä olen tossa... Sori. Ainakin taitavampi, mitä mä olen tässä Falloutissa. Taas se räjähtelee! Mitä tapahtuu? Kuka tekee ja mitä? Ai, sinä! Olikohan toi kovin... Ai ai! Hei! Mä auta! Ai. Nyt sä et ole minun viholliseni. No hyvä. Jatkakaamme siis eteenpäin. Wolfskull Ruins. Nää paikat laajenee ihan sika paljon. Sika on nyt kiva sana. Yritän olla käyttämäti siitä samoin kuin yritän olla kiroilematti. En pidä kummastakaan. Hei, Wolf Queen! Mä oon lukenut sen kirjan. En tosin... Onkohan se siisti? Mikälainen se on? Pitäisköhän mun mennä tappaa noi tyypit tuolta? Haluan tietää, minkälainen se Wolf Queen on. Ota siitä. Onko se semmonen söpönainen? Tai kaunis? Kelpais mulle. Saako sen ottaa kaveriksi? Tai vaimoksi? Tässä ei nyt oikein ole mitään selkeää. Oikein siellä. Oli selkeä etenemissuunta, minä olen puusilmä, en taas nähnyt sitä. Mikä Mjoll hävis? Hei Mölli, missä sä olet? Siellä. Kiva. Ai, moi. Hei! Vain minulla on oikeus käyttää huutoja! Olen monta kertaa hävittänyt ton aseeni ton huudon seurauksena, eikä se ole kivaa. Ebony Battleaxe on todella vaikea löytää. Tai en edes muista, mistä mä löysin tän. Sillä mä käytän tätä. Ladataan ase. Ladataan. Uusi pyllistys Falloutin suuntaan. Moi! Täältä ei oikein nyt löydy mitään kivaa. Kauheasti kultaa, millä mä en oikeastaan tee yhtään mitään. Jos mä haluan paremman aseen, niin mä yleensä etsin sen itse. En niinkään osta. Hei. Hyvää päivää! Kannattiko nousta ylös tänä aamuna? Uskotko, että tämä on nyt sen arvoista? Moi. Potema!
Death Lord. Anteeks, mutta sä tuut koko ajan tielle. Tämähän alkaa mennä jännäksi. Juoni tiivistyy. Nyt on taas selkeä etenemissuunta. Tuolla. Ai miten niin? Ai miten niin puusilmä? Kyllä minä löydän sen paikan jostakin. What was that? Minä. Pahin painajaisenne. En referaa mihinkään elokuvaan. Ikinä en referaa mihinkään koskaan missään. Sinänsä hauskoja nää jäätaijat, kun ne jää leijumaan tähän mun pään yläpuolelle, niin joskus muinoin meikäläisen hahmo oli kauhean heikko jäälle. Nykyään sitä ongelmaa ei tunnu olevan ja mä en tiedä mitä siinä tapahtui. Esimerkiksi jäälohikäärmeen kohtaaminen oli ihan oikeesti... Nytkö vasta huomasit? This little game. Mä en ajatellut lopettaa vielä. Sinä takia te ootte niin kuolleen olosia kaikki. Hankkikaa... Kai te nyt pystytte olemaan noita nekromansereita ilman noita hassuja kaapujakin. Hankki sitten kun on panssarit, niin saattaisitte jopa pärjätä meikäläiseltä. Nimetyt aseet, ne on hauskoja. Stop the intruder. Kukkuu! Take that, you son of a bitch! Apua! Heti räjähtelee, se on kivaa, kun räjähtelee. Kohta koko paikka menee... Kaikki menee paloiksi. Jano. No höh! Nyt mä en saanut tietää, mikä näköinen se Wolf Queen on. Niin, toisaalta ne ei olisi varmaan saanut sitä herätettyä, vaikka mä olisin odottanutkin. Kai. Toivottavasti. No ei ollut paljon mitään. Vähän köyhäkö. Köyhäkö paikka. Täytyy kyllä myöntää, että olen lyhyemmistäkin tunneleista löytynyt paljon enemmän tavaraa. No, sille ei mahda mitään. Mennään ja puhutaan sille kaverille, jonka nimi vilahti tuossa ruudussa vähän aikaa ja jonka nimeä en nyt muista. Kuulen auton ovien... Alakerrasta siis kuulen auton ovien paiskomista. Täällä pistää hetkeksi tämän nauhoituksen pauselle ja mennä katsomaan, mitä tapahtuu. Eli kohta takas. Morjens.